Mulla ei ainakaan ole safkaa. Oh my god, alkas meillä nyt jo ruoka loppuu. Häh? Ja Suhiski meni syömään mun vika omena. Mennään varovaisesti tätä reunaa pitkin tonne alas. Mikäs tää luola tässä oli? Kattoks kukaan tätä? Ei, se on umpikuja. Ei mennä Ei mennä, se on umpikuja. Mennään muualle. Jaha, me ollaan itse asiassa ton sillan alla. Eli seurataan matkanjohtajaa. Paljonkohan tämmönen pakettimatka maksaa, Roni, sut, jos oikeesti haluat tämmösen elämyksen? No tää ei oo kyllä halvin kaikista, koska tässä pitää tosiaan se yksi lentokone pudottaa. Täälläkin on kolo. Eikö tästä voi matkanjohtaja kiivetä suoraan ylöspäin? Nyt näyttää ihan sen safetyltä. Mutta sit samaan aikaan olisi aika siistiä mennä tuota siltaa pitkin. Mutta saa valita itse, sovitaan näin. Mä menen siltaa pitkin. Hetkonen, eli me erkaannutaan. Mä tuun suis sunkaan. Suunta on sama. Onks sulla mitään safkaa meille? Ei oo mitään. No, kävele väärinpäin. Sulla on edelleen toi tyyni mukaan. Sä et ottanut safkaa mukaan, mutta sä otit... Tää reppu painaa! Roponen, ota kiinni! Hyvä. Siitä kiipeät vaan, mutta varo sitä piikkiaitaa. Hyvä Ropo, mä otan sut vastaan, jos putoit. Okei, mä tulin kans. Luin, että on luottamus mua vastaan. Missäs ne yhdet on? Täällä on jotain sieniä. Joo, muistakaa syödä sieniä. Hei, ei vitsi, nää on samassa kohtaa kuin me. Täällähän meidän piti nähdä. Näkyyks omenoita? Tuossa on ylhäällä olisi omena. Tai joku. Jätkät, mua alkaa vähän jalois huipata tää. Okei, mun stamina loppuu, jätkät. Ottakaa mut vastaan. Help! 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 Jätkät! Missä sä oot, Suhis? Suhis putos alas.